Turun tuomiokirkon peruskorjauksen suunnitteluvaihe etenee. Työntekijöitä ja luottamushenkilöitä, mutta myös suurta yleisöä on osallistettu peruskorjauksen hahmotteluun palautteita keräämällä. Palautteita onkin tullut runsaasti. Kiitos niistä. Kuten arvata saattaa, mielipiteitä tuomiokirkon peruskorjauksesta on valtavasti. Onko tämä seurakuntakirkko vai museo? Kulttuuria vai uskontoa? Saako mitään muuttaa vai ovatko tilojen turvallisuus ja käytännöllisyys sittenkin etusijalla? Palautteiden kirjo on laaja. Mukana on niin toiminnallisia kuin rakenteellisiakin ehdotuksia. Minun ihmisikäni on lyhyt, mutta jos tuomiokirkon ilmettä radikaalisti muutetaan ottamalla sieltä jotain pois, tuntuisi kuin joku koskisi minulle henkilökohtaisesti kaikkein pyhimpään. Moderni hömpötys ja käyttötilat minimiin. Jos jotain tarvitaan lisää, niin museota, jonka roolia kirkossa soisi muutenkin kasvatettavan. Kyseessä on yksi Suomen vanhimmista, ellei vanhin rakennus, joten sen ei tarvitsekaan vastata nykyseurakunnan käyttötarpeisiin. Ei se ole mikään pelkkä museo, vaan vanhaa perinnettä ja uusia ideoita sujuvasti yhdistelevä elävä rakennus. Yleisesti tuomiokirkon olisi hyvä olla maallistuvan kansan elämässä mukana. Kahvilat, kerhot, avoimet kokous ynnä muut tilat edistäisivät tätä. Toivoisin tiloja perhejuhlien viettämistä varten. Kahvilatoimintaa pitää laajentaa sopivalla tavalla, erityisesti torniin, jos se on mahdollista. Kaikki mahdolliset tilat tulisi korjata monimuotoiseen käyttöön soveltuviksi. Toivottavasti saamme toimivan ja elävän tuomiokirkon. Näistä palautteista teetetty kooste on jo peruskorjauksen suunnitteluryhmän käytössä. Palautteita voi silti edelleen lähettää tuomiokirkon nettisivujen tai kirkossa olevan pohdintapaatin kautta. Korjauksien suunnittelemisesta vastaava arkkitehtitoimisto valitaan pian. Toiveissa on, että ensimmäisiä piirustuksia päästäisiin katsomaan jo tulevana syksynä. Kuluneen talven ja kevään aikana on kuitenkin teetetty myös selvityksiä tuomiokirkosta. 2 konkreettista esimerkkiä ovat tuomiokirkon teologiasta ja rakennushistoriasta kertovat selvitykset. Niiden tehtävänä on helpottaa päätöksentekoa ja antaa raamit sille, mistä nyt oikeastaan puhutaan. Voisikin oikeastaan ajatella, että rakennushistoriallinen selvitys vastaa kysymykseen mitä, kun taas teologinen selvitys vastaa kysymykseen miksi. Tuomiokirkkoon suhtaudutaan välillä niin, kuin se olisi lähinnä historiallinen muistomerkki. Sen omistaja on kuitenkin Turun ja Kaarinan seurakuntayhtymä, ja siksi se on hallinnollisestikin ensisijaisesti seurakuntakirkko. Mika Pajusen laatimassa teologisessa selvityksessä tutkaillaan tuomiokirkon muutosten hengellisiä merkityksiä. Selvitys taustoittaa kirkon ydintehtävän, eli jumalanpalveluksen ja hengellisen kokemisen kokonaisuuksia. Miten ja miksi tuomiokirkko on muodostunut sellaiseksi, jollainen se nykyään on? Miten tila antaa mahdollisuuden erilaisille pyhyyden kokemuksille? Ja mitkä paikat kirkosta koetaan erityisen pyhiksi? Erityisesti kirkkosaliin liittyy myös paljon kristillistä symboliikkaa. Pienetkin yksityiskohtamuutokset voivat keikuttaa tämän symboliikan tasapainoa. Siksikin kaikkia ratkaisuja harkitaan tarkkaan. Rakennushistoriallinen selvitys taas käy läpi kirkon muutoksia aiemmilta vuosisadoilta. Tuomiokirkkoa ei viime aikoina ole tutkittu kovinkaan paljon. Rakennushistoriallinen selvitys ei siis sinänsä tuo mitään uutta tietoa tuomiokirkon historiasta. Se on kuitenkin raikas tuulahdus uutta tekstiä ja puhtaan arkkitehtonista näkökulmaa. Se myös pelmuttelee mukavasti vähemmän tuttuja arkistolähteitä aina viime vuosiin saakka. 100 vuotta sitten tehdyn peruskorjauksen aikana yhteiskunnassa vallitsi hyvin yhtenäinen kulttuuri. Messuja vietettiin aina saman kaavan mukaan ja monimuotoisuutta ei juuri ollut.
Messuissa kävijät tiesivät täsmälleen, miten tuli käyttäytyä, ja kokemus oli kaikille hyvin samanlainen. Kirkkotilojen muunneltavuudesta ei siis 1920-luvun peruskorjauksessa tarvinnut huolehtia. Tällainen kansankirkollisuus tuntuu nykyaikana meistä vieraalta. Hengellisyyttä ei käsitetä kirkosta kaadetuksi opiksi, vaan jokaisen henkilökohtaiseksi kokemukseksi. Tämän muutoksen myötä on tullut tarve pohtia kirkon merkitystä uudelleen. Miten tilat mahdollistavat Jumalan kohtaamisen parhaiten omassa ajassamme? Tämä muuten näkyy myös saamissamme palautteissa. Huoli siitä, kuinka peruskorjauksen jälkeinen tuomiokirkko antaa tilaa omalle tutulle hengellisyyden ja jumalasuhteen kokemiselle, on suuri. Tämä onkin valtava haaste, sillä toisin kuin 100 vuotta sitten, jokaisen hengellinen kokemus on nykyään hyvin henkilökohtainen asia. Musiikki on meillä aina ollut tärkeässä osassa uskonnon harjoittamisessa ja pyhyyden kokemuksessa. Urut mielletään nimenomaan kirkolliseksi soittimeksi. Pääurkuja ei tässä peruskorjauksessa olla muuttamassa, mutta kirkon kuoriosan vuonna 1973 rakennetut urut ovat tuomiokirkossa tulleet tiensä päähän. Aulikki, mitä nyt ollaan muuttamassa ja muuttaako se tätä kirkkosalin näkymää jotenkin? No muuttaa se jonkun verran, mutta ei sillä lailla radikaalilla tavalla, että ihminen, joka on tottunut tähän kirkkosalin näkymään, ajattelisi, että nyt se on aivan toisenlainen tai en tavoita enää sitä ihanaa, kaunista tuomiokirkkoa, joka on monen mielessä. Joitakin muutoksia me ollaan tekemässä tähän etuosaan. Pääalttarihan säilyy sellaisenaan kuin nykyisinkin. Ehkä suurin visuaalinen muutos tässä kirkkosalissa tulee olemaan urkuihin liittyvä muutos. Meillähän on tuo takana isot pääurut, jotka tulevat tietysti säilymään, mutta tässä kirkkosali etuosassa on kuoriurut, jotka on viime peruskorjauksen yhteydessä aikoinaan uusittu, eli ne on palvellut semmoinen 50 vuotta nyt. Ja ne on tullut oman tiensä päähän ja me tarvitaan uudet kuoriurut. Ja suunnitelma onkin, että me emme saakaan enää kuoriurkuja, vaan me saamme lehteriurut. Ja silloin uudet urut sijoittuisi tänne toiselle seinälle, eli tänne eteläpuolen seinustalle ylös tuonne holveihin. Se edesauttaa sitä, että tähän eteen tulee paljon uutta tilaa. Toki tässä on nyttenkin jo paljon tilaa, mutta isot kuorot ja orkesterit ja muu taide, jota meillä aika paljon täällä on, esittävä taide, jota tässä kirkkosalissa on, niin niille tulee entistä parempi mahdollisuus sijoittua tähän etuosaan. Ja sitten meille, jotka kuunnellaan tai katsotaan, niin meille tulee parempi mahdollisuus nähdä se, mitä siellä tapahtuu. Toki me toivomme myös, että meille tulee arkikäyttöön, siis tavallisiin jumalanpalveluksiin, alttari, siirrettävä alttarirakennelma, joka tulisi tähän etuosaan. Ja sitten se voidaan ehkä myös poistaa, sitten, jos on jotain muuta toimintaa tässä kirkossa. Kirkot ovat erityisiä rakennuksia, koska niillä on yhteys pyhään. Niitä ei ole rakennettu kuitenkaan pelkästään Jumalalle, vaan seurakuntalaisille kokoontumispaikaksi. Tuomiokirkonkin tehtävä on mahdollistaa kävijälle pyhän kokemus ja tällä tavoin vahvistaa kävijän henkilökohtaista suhdetta Jumalaan. Kirkkotilan kokeminen valaistuksineen, äänineen, musiikkeineen ja kohtaamisineen onkin erottamaton osa kirkkorakennusta. Me olemme se seurakunta, joka tekee kirkosta elävän.